Pippuri, eli latinankieliseltään nimeltään Piper nigrum, on Intian rannikolta peräisin oleva köynnöskasvi. Myös sen mausteena käytettäviä marjoja kutsutaan pippureiksi. Kasvin marjoista saadaan 3 erilaista maustetta riippuen valmistustavasta. Tutuin pippurimausteista lienee rouhittu mustapippuri. Mustapippuria saadaan, kun tertut poimitaan raakoina eli vihreinä ja kuivataan auringossa, jolloin ne muuttuvat tummanruskeiksi ja pinnaltaan ryppyisiksi. Mustapippuria voidaan käyttää myös jauhettuna ja kokonaisena. Viherpippuria saadaan siten, että raaka vihreä hedelmäpakaste kuivataan tai säilötään etikkaliemeen. Valkopippuri valmistetaan niin, että marjojen annetaan kasvaa täysin kypsiksi, jolloin ne muuttuvat punaisiksi. Poimimisen jälkeen kypsistä marjoista liotetaan punainen kuoriosa pois. Pippuri-nimitystä käytetään myös esimerkiksi maustepippurista, joka on latinankieliseltä nimeltään Pimenta dioica. Se ei kuitenkaan ole pippuri, vaan kuuluu myrttikasvien heimoon ja tulee Länsi-Intian saarilta sekä Keski- ja Etelä-Amerikasta. Roseepippuri on eteläamerikkalaisen perunroseepippuripuun eli Chinus mollen kuivattu marja. Chili eli chilipaprika on yleisnimike runsaasti kapsaisiinia sisältäville capsicum-paprikoiden hedelmille. Niistä on käytetty myös nimityksiä chilipippuri, Turkin pippuri, Espanjan pippuri tai punapippuri. Cayennepippuri sen sijaan on capsicum-sukuisen kasvin hedelmä. Sitruunapippuri ei sen sijaan ole minkään kasvin marja tai hedelmä, vaan maustesekoitus, joka sisältää tyypillisesti suolaa, musta- tai valkopippuria, sitruuna-aromia ja joskus kuivattua ja jauhettua sitruunan kuorta.